KM Rengas Oy on Kaarinassa, Paraisilla, Turussa sekä Tallinnassa toimiva vuonna 1992 perustettu rengasalan erikoisliike. Palveluvalikoimiimme kuuluu rengas- ja vannetyöt henkilö- ja pakettiautoihin, moottoripyöriin, raskaskalustoihin sekä maatalous- ja työkoneisiin. Toimintamme perustana on asiakaslähtöinen palvelu sekä kilpailukykyiset hinnat ja ammattitaitoinen henkilöstö. Takaamme aina kilpailukykyisen malliston ja hinnan juuri sinun ja ajoneuvosi tarpeeseen. Myös laadukkaat vanteet niin henkilö- kuin pakettiautoihinkin kauttamme. Ohjauskulmien säätö on suositeltavaa vähintään kerran vuodessa, koska virheelliset ohjauskulmat aiheuttavat autosi ohjattavuuden heikkenemistä sekä renkaiden epänormaalia kulumista. Jos tarvittavia säätöjä ei tehdä, saattavat renkaat olla käyttökelvottomat hyvinkin nopeasti. www.kmrengas.com